What are you doing? Bruh. Sitä ei muuten saa auki sisäkään puolelta, jos me jäädään tänne lukkoon. Okei. Okay. Ok, bro. Ok. Tää on vissiin vielä käytössä. Tarkka no siis Venä ei se varmaan tässä syksyllä ollut käytössä, mutta mä suosittelen muuten valmiina. Jos joku tulee tuolta, niin se voi pistää ton oven lukkoon ja me ei päästä tältä pois. No, siinä on kyllä aikamoinen urakka. Helppo kiva. Laittaa lukkoon, niin mä haukun sitä huoreksi. Mutta... Ei vittu, siinä on muuten tikkaat. Se on se hemmetin tennisvahti juttu. Ai niin. Tuomari juttu, tiedätte sen. Ota tää kamera ja käy sit kuvaamaan millä. Keksit sä hyvää kontenttia, ai saadaan. Today we are playing a tennis game between... Can you do the lights, you know? This fellow right there and... This go. This goes right there. Play ball. Fuck you. Bruh. Man, this place is interesting. Minä kuvaan teitä. Ristivlogia. Ai. Mille? Tää kyllä käyvät käytössä niinku pitkään aikaa. Vittu, mä jostun tästä läpi, niin sit on kyllä koordinaari kontenttia. King in the castle, king in the castle. I have a chair, I have a chair. Go do this, go do this. Ei, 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 ei. It's for the content. I don't like it. We can upload the porno, but I know. Oh fuck. Oh yeah. It's this new machine, you know? How much is that? Fuck.